Mitä sulla tulee mieleen, kun mietit elämään vähän taaksepäin ja joku sellainen hyvä muisto? Hiljaa vaan porukalla katsottiin niitä ilotulitteita ja odotettiin, että vuosi vaihtuu. Se on mulle ihan helvetin hyvä muisto. Vaikka sanotaan, että ei pitäisi katua mitä on tehnyt, kaikista pitäisi oppia ja kasvua. Joo, ei se ihan niin mene. I'm a rock in the ocean. And you are... Eipä ollut helppo paikka jättää porukalta sinne. Mä katsoin sit vierestä. Se oli aivan niin kuin olisi vaan mennyt nukkumaan. Mut saattaa tietty kuulostaa tehty tosi tyhmältä, mutta mä oon harmittaa vieläkin jopa saatanasti, että menin niitä valehtelemaan. Mun mielestä tärkeintä elämässä on se, että on joku, jolla voi kipua.